Kiekkoon. Kiireinen. Evakki! KPL Sotkamo 2-0. 5-2, 4-2. Mitäs pelin kannalta? Sinun kannalta se näyttää. No aloitettiin aika hyvin tuo peli kuitenkin. Ja ensimmäisten räpylävirheiden jälkeen hanskat tiski, sisäpelisuoritukset pikku ja lopussa toinen pikku rypistys. Hyvin tyypillinen tai samanlainen peli kuin mitä eilen oli. Että, liian helposti ensimmäisten suoritusten epäonnistui sen jälkeen, niin luovutetaan noita sisäpelitilanteita. Kaikuu paljon. Kumpi pelti enemmän tänään, sisä- vai ulkopeli? No kyllä se ulkopelistä lähtee tämä pelaaminen ja sieltä ne ensimmäiset räpylävirheet, mitkä tuli, niin sitten se tiputti myös sisäpeli tuossa vaan. Että käytännössä niin ensimmäisellä jaksolla niin annettiin räpylästä kaikki juoksut, niin kyllä se siinä ilman muuta se meidän kivijalkapelissä pitää olla. Näytti, että Eri-Aliaksolla muutama juoksu tuli, niin sitä ehkä tiputettu, mutta polttolinjasta suoraan syötöstä ne mies ehti kotiin. Oliko näin? No joo, kyllä, että kaskukipuja. Nopeita kavereita tulossa, pitää pelata eri tavalla, jos se juoksu 5-1, 5-3, niin. Mutta pitää ottaa opiksi ja mennä eteenpäin. Ja syksyllä pitää olla parhaimmillaan, kun ruvetaan oikeasti peleistä pelaamaan voitosta, mutta ei näitä anteeksi pian antaa omalle joukkueelle näitä pelejä. Näin on. Eero, onneksi olkoon 2 pistettä. Kaikki 3 kärki, muuta kärkijoukkuetta on voitettu. Ja kuvailepas tätä peliä. No niin kuin Mikko sanoi, ne aloittivat hyvin ja sitten kaveri kyllä meitä auttoi tänään yllättävänkin paljon. Ja nolla piti hyvin. Saatiin kaverille. Esimerkiksi Kode oli monesti 0-2 tuossa lyömässä, eli tilanteet siirtyi ja nolla pitäminen oli varmaan semmoinen avain siellä tänään. Ja sitten kotiutettiin hyvin. Ei saatu alkuun vapaita tippumaan, mutta sitten lopussa niitäkin. Ja eteni et juosta tänään muutaman juoksun hienosti. Mites muuta, Eero? Oliko alussa, kun kärkeen pari kertaa oli vähän ongelmia, mutta sä lähti siitä. Ei tullut mieleen missään vaiheessa tehdä muutoksia. No ei meillä tänään nyt hirveesti ollut enää nappuloita muutolla, että kaikki kynnellä kykeneet pelassa sillä sen. Kiitoksia. Sitten Sotkamon ykköspalkittu Niko Korhonen. Mites peli sinun kannalta sujuu? Aika hyvin Niko tiivisti tuo peli jo tuossa, mutta joo. Hyvin pelattiin ensimmäisen jakson alku, että ulkona räpylä kesti ja sitten heti kun tuli ensimmäinen virhe, niin se lähti vähän niin kuin lumipallo vyörymään vuorelta, että se isoni ja isoni. Ja oikein toisellekaan jaksolla päästy kaverin kunnolla käsiksi. Että Joensuussa oli hyvin samantyyppinen peli, mutta onneksi tulee nyt nopeasti 2 hyvää peliä, niin päästään vähän niin kuin nollaamaan tämä peli jo. Osaatko sanoa, mikä teidän kärjessä on tällä hetkellä vikana, kun ei oikein toi suju tilanteiden teko? No en tiedä. Varmaan pitää yksinkertaistaa lyöntiratkaisuja, että sillä varmaan rupeaa. Paljon mietitä päässä on, kun ei onnistu sitten. En osaa sanoa tuo. Sitten Juho, tänään 100% työtä. Ei Toni pystynyt sun pomppuja ottaa pois kuin ehkä pari, mutta nekin korjattiin. Minkälaista oli lyödä nyt tänään Toni syötöissä? No, vaikeahan niistä oli lyödä, että tuli lyötyä jokunen 0-2 laito, mutta kenttä on kova, niin ei tarvi ihan siihen rajaa tähdätä, niin ei täällä lukkarilla helppo olla. Mites toi ulkopeli? Pari syöksykoppiinkin piti hakea ja miten se sujui? No ihan hyvin, että kyllä jätkät oli linjassa ja lukkari Janne oli kyllä todella hyvä tähän. Pitää ihan kysyä, että oliko teillä Teemu mukaan taktiikka sukulaisiin kootte, että sinä haet ja Teemu varmistaa? Joo, se on aina, että jätkät seisoo takana ja mä ees. Näin. Kiitoksia ja onneksi olkoon KPL.